Terve. Tämä Terve. ihminen on tehnyt 500 maalia Portugalin Sporting Akatemiassa 10 otteluun. Mitä mietteitä tämä herättää sinussa? Kyllä se tuntuu tosi hyvältä, että rellulle mennä. Nähän sanoo, että maksaa mulle 500 miljoonaa euroa, 10 miljoonaa viikossa ja joku 300 miljoonaa vuodessa. Mä oon tosi onnellinen tulla penkiltä ja mä yritän pitää maalia ja olla paras pelaaja nyt kentällä sitten, kun huomenna on Rellun eka peli kaudessa ja minä aion olla penkillä, mutta sitten Rellun manageri Xabi Alonso sanoi, että minä aion tulla penkistä pelaa ja minä yritän saada 2 maalia. Kovat on suunnitelmat tähän Rellun kotiavaukseen. Että onko vielä jotain, mitä muuta haluaisit tehdä? No voisin sanoa, että olen tosi iso Ronaldo-fani varsinkin. Että on tosi hyvä pelata Rellulle. Varsinkin Lamine Yamalia vastaan, Rafinhaa, silleen niin. Tässähän ei ole mitään tietoa, mutta Ronaldo saattaa tulla katsomaan Rellun ensimmäistä kotiavausta tälle kaudelle. No jos Ronaldo tulee, mä yrittävät kuule hattutantu. Selvä, mennään highlighteihin. Real Madridin ensimmäinen peli alkamassa. Ja Kalle Abikadir ei mene penkiltä, vaan suoraan kentältä. Ja ottaa hienon. Näitä on ennenkin nähty ja nää lupaa aina sitä maalia ja tätä uutta lähikuvaa lähdetään taas jälleen kerran. Näytä tuuletusta kameraan, jos pystyy. Ja siinä. Real Madrid. Uudestaan lähtee samalla kikalla. Ja